ette ikinä arvaa, mihin me ollaan kohta menossa. Lego Master Suomi-rekkaan. Lego Master Suomi-rekka on sisustettu meidän upeilla Trufast-tuotteilla. Täällä on yli 70 runkoa ja yli 350 laatikkoa. Trufast-tuoteperheestä löytyy useampaa eri runkokokoa. Täällä meillä on valkoinen, korkea runko, vähän matalampi runko. Sitten meiltä löytyy täällä tämmönen hauska porrastettu runko ja sitten tämmönen tosi matala runko. Tästä Trufast-sarjasta löytyy tosi paljon erilaisia erivärisiä laatikoita, lokerikoita, mutta erityisesti mä haluan nyt esitellä tämän pikkulokerikon, joka on ihan sikakätevä. Kaikille pienille legoille esimerkiksi, askartelutarvikkeille ynnä muuta. Tää on ihan super hyvä.